Rossi, lohikäärmetyypin Pokemon. Anteeksi, mitä? Tämä on tosi kamala paikka. Miksei tule huomenna, kun on valoisaa? Koska kumitukset... Minä löysin kynttilän. Mä tunnen sen kasvavien sisälläin. Uuden haasteen Pokemon omaksenissä. Pokemon se ei pysty. Juuri niin! Täten julistan Minusta tulee vielä paras! Paras. Sen selässä kasvaa naisia. Kaikkien aikojen suurin! Pokemon! Snorlax, nukkuva Pokemon, joka herää vain syömään. Nälkäkin kurnii vatsassa. Saisipa juustopurilaisen. Minä löysin kynttilän. Äläs mene, Pokemon. Mies, minne matka? Ja miksi sinulla on Pokemon? Se on Pikachu, se on loukkaantunut ja se on Pokemon ja minun täytyy päästä sairaalaan ja sairaala on loukkaantunut. Me olemme nimittäin tulossa Palliskaupungista ja... Olet tänään jo 4. tulija. 4. Siis 4. 4. 4. Mistä tiedän, ettet ole Pokemon, varsinkin kun et pysty todistamaan henkisyyttäsi? Katsotaanpas. Oletko se... Äsketsun on Pokemon. Tutkijat kiistelevät siitä, onko S kasvi vai eläin. S haukkuu ja puree vastustajaa. Minun tehtäväni on antaa Ashille... Jos joudun hukkaan, uutta on mahdoton saada tilalle. Ei kukaan kertonut, että Pokédex on myös tussut. Rakka kaipaa pelastusta. On sielultaan musta. On rakka raukkoja varten. Siitos Jesse. James. Rasistiryhmä. Me tähtäämme taivaisiin. Alasti tartumme aseisiin. Kynttilä. Muna Pokemon. Se on keskimäärin 40 senttiä korkea. Ruisku voi olla hyvin voimakas. Kerran vuodessa se luo nahkansa ja tulee isommaksi. Penis. Pikachulla on asiat huonosti. Älä yritä! Menin halppaa viime kerralla. Tää on ja tällä sekunnilla! Posteri Poski.